Me olemme täällä Sata-opiston elokuvakurssilla pohtineet, mitä sitten jos eduskunta leikkaa näitä opistokursseja, niin mitä meillä sitten tapahtuu ja mitä sitten me tehdään, kun meiltä viedään viimeisetkin tuhkat pesästä ja mitä me sitten voimme harrastaa ja nämä opistomaksut nousee liian korkeaksi. Ei meillä ole varaa maksaa kalliita opintomaksuja. Ei nähdä kavereita, jos ei ole kursseja. Vuosi on sitten sivistyksen vuosi ja opiskelu kuuluu meille kaikille, niin meidän pitää antaa mahdollisuus kaikille opiskella, oli se sitten vammainen tai vammaton, niin heillä on kaikilla oikeus opiskeluun. Niistä ei saa leikata. Saa uusia kokemuksia ja sitten saa tehdä videoita ja sitten kuvataan. Ja, että se olisi harmi, jos nämä niin kuin sitten loppuisi, että näistä on niin paljon hyötyä, että itse olen ainakin itse tykännyt. Päästään niihin paikkoihin kuvaamaan. Ei saa leikata palveluja. Ettei meitse toiminta lopu. Kansallinen sivistyksen teemavuosi 2024 tavoitteena osallistava ja innostava tapahtumien ja sivistyksen uudelleen sanoittamisen vuosi. Saadaan äänemme kuuluviin. Toivomme, että pääsemme pohtimaan näitä teemoja. Kestävä tulevaisuus, monimuotoisuus, yhdenvertaisuus ja uussuomalaisuus. Kulttuuri ja taide sivistyksen edelläkävijänä. Että se kaikilla pitäisi olla mahdollisuus osallistua siihen opiskeluun.